Seuraavaksi Star Trek, Deep Space Nine. Poliisikoira Rex. Maanantaisin kello 20.15 nelosella. Suorat lähetykset päivittäin neloselta. Happe Jyväskylä vastaan Jospa Joensuusta 4-0 kello 18.30. Pääosissa Jessica Lange ja Sam Shepard. Nyt voi sitten vielä jatkaa elbailua soffalla ja nauraa vuosituhannen naurut. Hetkisen kuluttua illan viimeinen käynti nelosen uutishuoneella. Oikein mukavaa joulupäivän iltaa. Ohjelmaa ei suositella alle 16-vuotiaille. Hulvaton elukka. Puoli kymmeneltä. Uudet jaksot 4. syyskuuta. Ystävänpäivän spesiaali. Perjantaisin 20:30. Merry Christmas, everybody's having fun. Nelosen ohjelmat jatkuu kohta koko perheen elokuvalla Maailman paras kauppa. Tarina kodittomasta perheestä ja heidän seikkailusta tavaratalossa. Jännittävää iltapäivän jatkoa.
Nelosella liukasta iltaa jatkaa maanantain myöhäissaippua Titanit, jossa tänään jaksossa riskirajoilla kaimani Jenni repsahtaa pulloon. Suomessa vietetään isänpäivää aina näin marraskuun toisena sunnuntaina. I love you more than life itself. You don't fucking mad. Hey, but that's how it goes. Hei vaan kaikille, jotka vielä hereillä olette, ja herätys niille, jotka TV:n eteen. Tämä kesäyö päättyy oikein mukavasti kauhuleffalla. Jereltä terveisiä täältä ruudun takaa, ja katsomo paras paikka on nyt luonnollisesti varattu äidille. All Starsien ylivoima saa ystävämme huolestumaan. Jakson nimi on Viva Las Vegas. Ohjelma jatkuu. Ja ohjelma jatkuu. Huhuillaan vielä viimeistä kertaa, mitä kuuluukaan Joanille.
Tänä aamuna aloitamme tuttuun tapaan Disney-tarinoilla. Tänään herra Roope Ankan rahtilaivastosta on kadonnut alus ja tapaustahan lähdetään selvittelemään. Huomenta. Tänään Teräväputkessa kasvatetaan possuja, valvotaan tietokonepelien äärellä ja jäädään taulun vangeiksi. Se nähdään ihan kohta, kun Disney esittää Timon ja Pumba. Ensimmäisessä tarinassa Timon on jo menossa mangusti taivaaseen, mutta osaa viime hetkellä anoa toista mahdollisuutta. Joiden talonvahtina Paavo ja kumppanit toimivat näiden lomaillessa. Ja seuraukset ovat tietysti ennalta arvaamattomat. No mutta erittäin hyvää huomenta. Kyseessä on perjantai-aamu ja sehän on erittäin hyvä homma se. Nelosen sunnuntain myöhäisehtoossa lähdetään lainvartijoiden tiukkaan maailmaan tuossa parinkymmenen minuutin kuluttua, mutta ennen sitä tarkastamme myöhäisuutiset. Uskottomuudesta siinä suolat ja pippurit tähän kohta kerrottavaan jaksoon nimeltä Äiti. Nelosella vielä talviurheillaan vietetään keikkaelämää sekä raadollista olemassaoloa Deadwoodin kaupungissa. Kyllä, kyllä. Nelosella keskiyön koittaessa lähdetään sopivasti Stephen Kingin matkaan, mutta ennen kauhuilua. Tässä siis parttivanki, joka sisältää voimakkaita kohtauksia, jotka saattavat olla haitallisia lapsille. Hyvää elokuvailtaa kaikille. Huippumalliudesta taistellaan parin tunnin kuluttua, mutta siihen asti viihtykäämme tämän joulukomedian parissa. Mutta torstaina Nelosella alkaa reality-sarja, jossa nähdään Tori ja hänen miehensä Dean. Sen uusi juontajakaveri. Se selviää torstaina 3. helmikuuta. Moottoriurheilua, jossa on jännitystä.
70 Show maanantaina 20:30 nelosella. Tarkista viikonlopun hiihtokelit ja säätiedot. Hiihto saa aina torstaisin ilta 7 ja myöhäisuutisten jälkeen. Ja sunnuntaina tanssii susien kanssa. Viikonlopun leffaputkessa nelosella. Nelosella maanantaisin kello 10. Criminal Minds. FBI-tutkijat. Huomisen virallinen leffa nelosella on komedia Mitä nainen haluaa, jossa Mel Gibsonin esittämä roolihahmo pystyy kuulemaan naisten ajatuksia. Jetsulleen näin se on illan jännittävä kuorostataisto saatunut päätökseen ja finalisti kaksikko on myös selvillä. Perjantai-illan toinen leffa, räväkkä komedia Friday After Next, nähdään noin 1,5 tunnin kuluttua. Tässä vaiheessa vuorossa ovat nelosen uutiset, sää ja urheilu. Täydelliset naiset. Täydelliset naiset palaavat neloselle uusien jaksojen myötä 26. päivä kuluvaa kuuta. Nyt vielä kertausta menneisyydestä jaksossa Kauhea päivä. Ja täykkäreiden jälkeen ilta etenee Kalliosarjan päätösjakson parissa. Seuraava puolituntinen vierähtää Weeds-jakson parissa. Jakson nimi on Rakkauden rinki. Ja ensi viikolla on ennusteessa kaksi jaksoa Weedsia kello 22 alkaen.
28. huhtikuuta tällä ohjelmapaikalla käynnistyy uusi sarja Castle. Lisätietoja tästä uutuudesta löydät osoitteesta nelonen.fi. Seuraavassa keskustelua johtaa kuitenkin vielä uskallian sanavalmis Maria. Kesän tuloa ei voi estää. Vapaa-ajan asumiseen ja remontointiin keskittyvä ohjelma Huvila ja Huusi alkaa nyt seuraavana. Muistakaa myös ohjelman kohdehaku, joka jatkuu aina 18. huhtikuuta saakka. Lisätietoa saa osoitteesta nelonen.fi. Me suomalaiset suoritamme alin omaa. Otamme kiireen mukaan myös vapaa-ajalta. Sitäkö tämä elämä on? Hyvä suomalainen suorittajakansa. Asiat voi ottaa rennommin. Pestään yhä pyykit ja tehdään työt. Mutta hei, höllätään. Love. Keskiviikkoisin 10:00 Nelosella.
Nelosen huippusarjat arkisin 9:00. Tiistaisin Holmes NYC. Keskiviikkoisin Under the Dome. Ja torstaisin Hannibal. Huippusarjat arkisin 9:00 Nelosella. Ville Myllyrinne. Myllyrinne Company. Tänään 10:00 Nelosella. Nelosella. Ensi kertaa ollaan tultu Helsinkiin. Tämä matka vaatii teiltä sellaista seikkailumieltä ja rohkeutta. Ummikot ulkomailla. 19. tammikuuta alkaen. Nelonen. En mä osaa päättää. Haluatko miljonääriksi? 23. tammikuuta alkaen. Lauantaisin 8:00. Nelonen. Masterchef VIP. Tulossa helmikuussa. Nelonen. This is where the magic happens. Täällä. Sä sait mut rakastumaan suhun tähän tempoon. Mitä jos päättäisit toteuttaa suurimman haaveesi vuoden aikana, mutta näkisitkin lopputuloksen saman tien? Ja varsin tuttuja vieraita nyt tulossa. Jukka Poika, Paula Koivuniemi, Robin. Onko kylän paras burger? Wow! Parta mä vedän näkönä vähän kukkaa.
Välillä tuntuu, että me suomalaiset ollaan melkein eri planeetoilta. Täällä on tosi paljon erilaisia ihmisiä ja elämäntapoja. Erilaisia tyylejä. Poliittisia näkemyksiä. Mieltymyksiä. Suuntautumisia. Täällä on ääripäitä enemmän kuin kaksi. Me ei olla asioista aina ihan samaa mieltä. Mutta jos me jostain ollaan, niin siitä, että... Se Danin veto vadelmaveneestä. Tuo oli ihan törkein hieno. Ehkä meillä on paljon enemmän yhteistä kuin mitä luulis. Ja niiden yhteistä juttuja ääreen. Me palataan joka ilta ja pitkä viikonloppu. Kysytään jatkossa. Kysytään jatkossa. Kysytään jatkossakin samalla kanavalla. Viimeiset jatkopaikat ruukkiin. Kuka sä oot? Mä oon Toni. Totta helvetissä sä oot jatkossa. Tää oli ihan järjetön. Mä kaipaan vähän lisää bad boyta. Idols. Keskiviikkoisin ja torstaisin 8:00. Nelosella ja Ruudussa. Kortit on jaettu. Mutta kuka pelaa korttinsa oikein? Selviytyjät Suomi. Nelosen leffaputkesta löydät kevään kovimmat ensi-illat. You two look fine this evening. We're on a date. Very nice. Mitä sä sanoit? We're on a date. Very nice. Stay away from me. Kevään kovimmat ensi-illat. Nelosella.